Вітаю, друзі! Як завжди, все цікаво показую вам. Вивчаю скандинавські будівельні технології, що стосуються димарів. Покажу вам цікаву фінську систему, де цегла має отакий скругління, випукле внутрішнє. І покажу, як викладаються два канали. І у нас виходить два круглих канали. Ви знаєте, ідеальна тяга по круглому, а не по прямокутнику. Тому у Фінляндії є така технологія, де цеглини в даному випадку у нас 6 штук викладаються шестериком і образують два канали діаметром 140 мм. Це дуже зручно, як застосувати один канал як вентиляційний, а другий димовий, так можна і два канала, як в даному випадку підключена буде фінська цегляна топка велика і топка для приготування їжі, металева піч. Дивіться, друзі, дуже цікаво. Tekeekö Valtokin hommia? Parvi tuosta vielä pitäisi saada ennen kuin sitten aletaan katolta muuraamaan loput. Mutta onhan tässä jo piipulla mittaa. Laastisangot mä nostan tänne ylös tuolla liinalla ja sitten tuolta luukusta niin tuo tiilet tänne passiin. Nyt on saatu siis piippu muurattua ihan ylös asti. Kyllähän tuo aika korkea tuo piippu sitten loppujen lopuksi sitten tuli. Ja siinä sitten laitetaan sitten sitä laastia ja sitten pinnotetaan se, tasotetaan sitä. Lopullinen sitten tasotuspinta muurarit tekee, jotka tulevat tekemään sitten leivinuunia ja puuhellaa ihan sen takia, että tulee sitten samanlainen pinta. Huomenna muurarit ottaa homman tekemään toho hellaa ja leivinuunia. Tiilit on vielä tällä tavalla täällä näin, mutta niin voi olla, että niitä on vähän vähemmän irtonaisena huomenna jo. Numeronappulat on täällä laitettu hollille. Muurarit on ottanut hommansa. Mulla oli ensimmäinen oikaisukerros tohon, niin ne veti viimeistelyoikaisukerroksen, siihen tulee sitten lopullinen pinta serpo. Leivinuuni pari varvia jo muurattu, puuhella laitettu tohon noin ja tiilet on levitelty tänne näin valmiiksi. Ja sitten mä kävin hitsaamassa ton kitusavupellin, se on suorana putkena tosta suoraan taakse, mutta nyt kun se on sitten tosta kylkiliitoksella, niin sitten piti hitsata siihen tommonen 90 mutka. Tää huomenna on, kun nyt on pedit ja muut vastaavat tehty, niin aika paljon pidemmällä huomenillalla. Ja tältä se sitten se lopullinen tuote, leivinuuni ja puuhella ja piippu sitten näyttävät, että tuossa näkee kyllä pinnalla, että vähän kosteutta vielä on, mutta siitä se kuivuu. Ja seuraavassa jaksossa sitten laitetaan homeen estoaineet ja maalataan talolle lopullisen